Hei! Yo! Dorothy. Hei! Yo! Hei! Yo! Half-Life 3 confirmed. Eli kyllä. Tuo 8. Missä? Achievement tämän unlock. Kippais. Half-Life 3. Se näytti Half-Life 8. Mitä helvettiä? Mulla siis tässä oli se Half-Life 3 niin easteregi. Vittu, nää on oikeesti tosi hienoja niinku... Mitä mä haluan? Aini helat. Tollaista just hyviä, missä just jengi jonottamassa ulkona ja... Otetaan nyt uusi teleportteri. Löytyy hieno juttu. Tänne aukesi jotain. Tä? Wii! Aceworks! Kippassa? Dandy. I do believe you've been wasting away the void of proper homo? Commercial alternatives. Se on fruittari. Siis onhan, sehän on tommonen. No, se not to worry, good fellow. Looking for impeccable wares and service. Dandy Alexander is whom you speak. Okei, okay, nimikin. Dandy. Dandy Alexander. Do you not agree? No. Okei. Okay. Jumala, mä just... Drillasin rahat. Sucker punch. Joo. Plasmalantterni. Paljon sitä maksaa? Ja tonni 304, tonni 500. Vittu ei riitä. No otetaan toi ja otetaan toi. God damn it. Support your community. Support mä saan achievement, ei tippuu koko ajan. Kukaan teistä ei näe niitä. OBS kaikki tar... menee ihan hukka. Niin. OBS ei mun tietääkseen noita näytä kenellekään. Au! Joo, jos on tota, niinku window capture päällä, niin... Tai en itse asiassa tiedä. Ei, tää on ihan game capture. Niin, mutta niin. No sitten. OBS ei nauhoita sitä overlaita. Ei. Kuole. Jos olisi window capture, niin sitten se riesi. Pam. Ups. Ups. Mä ajattelin, että mä menen kyykkyyn ja lyö sitä, mutta se ei ole se ihan... Se le fuck. Sitten olisi pudonnut laavaa siellä. Mä en edes tiedä, että onko siellä laava. Mäkään, mutta tuolla on moonshiner. Miten? Hajota siis... se dyny siitä. Meet se alapuolelle. Shut up. Lyöt ylöspäin. Tai sit siitä. Ei kun... En mä haluu hajottaa näitä. Eikö sä haluu pudottaa niitten niskaan? Ei ihan yltä. But why? Mitä? Miksi sä haluu pudottaa niitten niskaan? En mä jaksa. En mä jaksa. Mulla on parempaakin tekemistä. Ja se, en mä nyt jaksa tappaa. Esimerkiksi leikki tän dynamiittikaverikaan täällä. Näin. He only just wants to play a game. Mikä helvetti taas soo yhtäkkiä? I wanna play a game. I wanna play a game. Play with me, goddammit. For centuries you've been digging down the mines. It's going the wrong direction. Mihin tää menee? Okei. Boing, boing. Hei, herätysmies. Wake up, mon. Mitäs teknologia nyt tulee? Mitä me saadaan? Fall dampeners. No falling damage. Eiks ne? Do you see what I see? Le secret area. No ei nyt kovin secretti ollut. Oho, 150. Nice. No kyllä. Ei kyllä ollut. Kyllä se mulle kelpaa. Mut saattaa olla. Nyt tää paska tipahtaa mun päälle. Wow. Okei. Jepäs tuli heavy. Pau. Siellä oikealla oli se sininen pallo, missä on niitä avaimia. Avaimia, siellä sininen pallo? Siis saa niitä kiveksiä. Ne testicles. Mä haluan tappaa nää aika. Vittu nää kestää hittiä. No kai nyt kun meillä upgradeattu tätä akkuu paljon paskaa. Niin kuin damagen puolesta. Niin. Kaiva niin. Kyllä pystyy, mutta niin ei siis tää mitään lämää tee. Siis täällä jossain vai? Joo, ylös vielä. Siitä niinku ylöspäin. What? Vielä ylös. Hop, lop. Siitä suoraan ylös siellä. Fuck! Ai? Nyt sattui juhaleuka. Okei, millä helvetillä mä... Varmaan pitää... Pitäköhän se... Ei, kyllä se pitää niinku tästä jolla... siinä oikealla on Tää? Siinä ei. No, tossa tollanen, mutta... Pystytkö sä hyppään niinku ton superjumpin tosta? Vai pystytkö sä siinä sienen päällä lyömään ylöspäin? En. Mä en pysty liikkua ja tekee yhtään mitään. Okei. Okay. How the fudge? Oh shit. Niin, mulla on dampenerit, ei ja haittaa. Tuolla noin. Ei haittaa. Kumipallot. Miss? No sienet. Niin alhaalla. Mikä vittu nyt stonkka? Jumalauta. Noni. Että se menisi täältä jostain. Vuosisadan jemmamesta. Olisiko se täällä?
täällä jossain. Ei. What the nope. Fuck? Saanko mä rikottua tää pommi? Eh. No ei tietenkään. Mistä helvetissä mä pääsen? Tuollakin on jotain hienoa. No siellä on timanteja ihan hitosti. Niin. How the fudge? Oho. Läpi vaan. Ei tunnu missään. Ei tunnu missään, ihan voimaton. Ei tunnu missään. Siitä niinku ylös. Se oli jossain... Tästä ylös vielä. Niin se on... okei. Okay. Oh, snappity snap. Kepasa. Mitä? Mistä pääsit sinne? No siis varmaan täältä jostain. Ei ollut tästä. Onko se tuolta? Tuolta pääsee ainakin johonkin. Siellä on vibu. Missä mun, on mulla oikein? Niin se vivulla saa ton auki ton ove. Oh, come on! Mä en edes huomannut koko ovea. Mä olin vaan vetä... Why shit? Secret area, eiks niin? No niin, tietysti. No, se aukes. No, siellä on timangi. Hadoukeni. Mä en edes tarv... Niin, onks toi vaan... Pitää vissiin tappia asti. Ei tarvi vetää tappia asti. Aja. Wow. Okei. Okay. 150. Siisti. Sitten loput secretit on jossain tuon huitsin persissä. Niin. Alrighty then. Sun pitää varmaan hyppää tosta semmonen seinähyppy niinku... Vähän niinku tästä, mikä tää on. Dilili. Joku metrovanen se oli, vittu kun mä muistin nimeä. Perkele. Seinähyppy. Niin, seinähyppy. Hyppäät sille niinku seinästä seuraavalle seinälle. Sille jännästä. No, ihan Metroid. No, on Metroidinkin semmonen, mut... Metroidissa on wall jumpit. Red gold. No on siinäkin joo. Radio. No en mä kyllä pysty niinku hyppää tonne mitenkään. Miten helvetissä mä pääsen tonne? Tää on typerää. Kai et sinne jotenkin pääs. Sen on pakko olla tos toi mesta minkä mä missasin. Mä vaan ohitan ton. Mua ei kiinnosta. Just silleen. Ihan rauhassa kuule hypit siinä. Tai ihan rauhassa. Jollain mun pitäis, ettei mun pitäis niinku upgradea tota mun nyrkkiä, et mä ylätän tonne. Niin, et se löys niinku pitemmälle. Niin. Kokeillaan vielä kerran tää, jos se ei löydy, niin se lähe vittuun täältä. Katsotaan. Lähetä vittuun täältä. Joo, ei täällä oo mitään. Nada. Well shit! Eiköhän joku kommentais kerran, et vitun idiootti. Ettekö te nähny siinä, se oli suoraan naaman ees, no voi vittu anteeks. Ette saa. Ette saa. Excuse me. Tuolla ei mitään. Well, shit. Mennään sitten pois. Mutta ainakin mä sain ne dampenerit, eli nyt mä voin tippua sieltä ihan rauhassa. Ei mitään pahaa tapahdu mulle. Niin joo, tietenkin tossa on toi pitkä pudotus. Totta. Niin. True. Can you feel the noise? True that. 668. Se on aina mukavaa, kun sä tunnet äänen. Emerald pickaxe. Mä mietin just, ground damage, enemy damage. Okei, okay, eli se ei oo pituutta. Jep, jep. Otetaan toi. Se ei maksaa orpe. Jotenkin mulla on semmonen tunne, että mulla vaan myydään paskaa koko ajan. Niin, sille emerald ruby se. Onks se kahva erinäköinen? Niin. Ei tää mitään siis vaikuta, mut siis... On ainakin nätimmän näköinen. Berlililum. Boom. Vettä mulla on. Oh, siellä oli lisää tavaraa. Niin oli, mä näin. I do see things. Occasionally, yes. Dead people also. When do you see them? All the time. Vittu se on. Hei, mä menen hakemaan. Holy fuck. Okei, okay, nyt me päästiin jonnekin erikoiseen meistä. Wow, chihuau. What tästä täältä löytyy. Tähän näyttää erittäin... Endgame. Endgame. Ainakin kuulostaa ihan endgameiltä. Tämmönen eerie. Tää onks... You have reached the bottom of the mine. There's nothing to do for in here. Mitä yes. Hittoa tää niinku on? Hei, katos vaan. Yay. Tää on kiva, kun ei tarvi huolehtia tosta. Hei, kato. Joo, mä näin. Hyvä. Mieti, kun mä olisin vaikka kävellyt ohi sellainen. Mitä? Niin se vaan, hei. Näin, mitä? Kipäisen. Mikä siellä oli? En mä tiedä. Mä jatkan matkaa. What the fudge? Wee. Oh fuck. God damn it. Mistä mä pääsen nyt tonne sitten? Pitää varmaan mennä sit viimeisestä tornista sitten.
Niin. Tää oli tällaisia hämytorneja. Hämytorneja. Mitä vittu me ton hakun nyt sitten tehdään, kun tää on pelkkää metallia? Me voidaan... Uraniumakku. Meillä on ainakin ihan se... Ehkä se on just se idea siinä, että se myy mulle akkuja, kun mä en enää... Akkui. Akkuja. Se myy mulle more hakkuja. More batteries. Se myy mulle hakkuja, kun mä en enää tarvii niitä. Se... Tää tossa. Fooled you. Onhan mun nimi sentään Dandy. Dandy. No niin, mikä tää? Täällä on joku ovi. Pitäisikö sun mennä siitä tota, vielä se keskimmäinen torni? Siellä ei. Oli kans jotain vitusti. Vectron. Okei. Aha, selvä. Tää on muuten aivan loistava pelisuunnittelu. Aivan loistava pelisuunnittelu. Se näytti, että toi ampuu vihollisiin. Okei. Ensi kerralla pelimurusessa lisää loistavaa pelisuunnittelua.